Meillä Intossa on kovat tavoitteet tavata paljon asiakkaita joka vuosi. Tässäkin on just lähdössä yhden asiakkaan luo. Me halutaan nähdä seinäjokisia yrityksiä ja myös tänne mahdollisesti sijoittuvia yrityksiä. Tätä työtä tehdään kovalla volyymilla joka vuosi. Itsellä on monta sataa asiakastapaamista vuosittain ja me tehdään tätä isolla sydämellä. Ota yhteyttä, soita, oli asia mikä tahansa.